miten Anne tontti, miten se vaikuttaa siihen taloussuunnitelmaan? Mitkä on ne, mitä tässä nyt pitäisi sitten huomioida? No tontti vaikuttaa kyllä monella tavalla. Se, että minkä muotoinen se on. Monesti kävellään niin tontin rajat läpi. Onko siellä jotain asioita, mitä halutaan säilyttää? Onko se tasamaa tontti tai loiva rinnetontti tai täysin rinnetontti? Ne kaikki vaikuttaa. Mä oon kuullut semmoisen viisauden joltain. Joku teistä, se on varmaan honkarakentelailu, joku sanoo mulle näin, että arkkitehdit pystyy moneen, mutta he ei pysty vaikuttamaan siihen sijaintiin ja ilmansuuntaan. Miten se ilmansuunta, mikä merkitys sillä on? Ilmansuunnalla on tosi iso merkitys ihan siihen asumismukavuuteen. Eri vuoden aikoina aurinko kiertää eri tavalla tontilla, samoin vuorokauden sisään. Se nousee tietysti kohtaa, missä, se, niin kuin missä on vaikka etelä, niin sinne kannattaa sijoittaa oleskelutiloja, ruokailutiloja. Sitten taas tämmöisiä sekundaarisia tiloja sinne pohjoiseen ja itään, kylpyhuoneita, WC-tiloja.